Oppitunti 1. Tiedon soveltaminen. Käytämme paljon aikaa näiden kirjojen teorian opiskeluun. On totta, että akateeminen tieto on erittäin tärkeää kokeissamme. Mutta tätä tietoa on käytettävä menestyäkseen oikeassa maailmassa. Toivon niin minäkin, mutta on parempi hankkia käytännön taidot ajoissa. Monet yritykset etsivät työntekijöitä, joilla on työharjoittelukokemusta. Minun pitäisi hakea paikkaa paikallisesta sairaalasta tänä kesänä. Se on erinomainen idea parantaa ammatillista ansioluetteloasi. Luuletko, että teknologia muuttaa tapaamme työskennellä? Tekoäly on jo muuttamassa monia toimialoja. Meidän on opittava työskentelemään näiden uusien koneiden rinnalla. Sopeutuminen on avain pitkään ja menestyksekkääseen uraan. Aloitan mentorin etsinnän huomenna aamulla. Mentori voi antaa erittäin arvokkaita neuvoja omasta elämästään. Olen vähän hermostunut ensimmäisen ammatillisen työpaikkani aloittamisesta. On normaalia tuntea olonsa hermostuneeksi, kun kokeilee jotain uutta. Kiitos tuestasi tämän kiireisen lukukauden aikana. Voimme opiskella loppukoetta varten yhdessä perjantaina. Tuon muistiinpanoni ja meille kahvia. Tulen etsimään lisätietoja harjoitteluohjelmasta. Oppitunti 2. Historialliset kaupungit. Tässä kaupungissa tuntuu kuin olisimme matkustaneet ajassa taaksepäin. Rakennukset ovat erittäin hyvin säilyneet vanhuuteensa nähden. Nykyään turistit, jotka maksavat pääsymaksun tästä upeasta historiallisesta kaupungista, rahoittavat suuren osan työstä. Se on erittäin hyvä tapa säilyttää alueen kauneus. Kunnostus ja ylläpito ovat erittäin kalliita tehtäviä. Nautin siitä, kun näyttelijät ovat pukeutuneet perinteisiin vaatteisiin. Ne edustavat menneiden aikojen ihmisten jokapäiväistä elämää. Onko tuolla oikeasti seppä täyssä? Kyllä, hän valmistaa rautatyökaluja muinaisilla menetelmillä. Tunnelma täällä on hyvin rauhallinen ja opettavainen. Meidän pitäisi käydä vanhassa kirkossa ennen kuin se sulkeutuu tältä päivältä. Haluan ottaa kuvan puisista ovista. Ole varovainen, sillä maasto on erittäin epätasainen. Kävelen hitaasti, etten kaadu kiviin. Monet ihmiset tulevat tänne oppimaan kansallisesta historiasta. On tärkeää muistaa juuremme ja kulttuurimme. Ostan myöhemmin matkamuiston lahjatavarakaupasta. Toivottavasti rahat auttavat säilyttämään tämän kaupungin ikuisesti. Olen varma, että jokainen lippu auttaa museota merkittävästi. Oppitunti 3. Sisäinen matka. Olen tuntenut oloni viime aikoina todella kiireiseksi ja hajamieliseksi. Ehkä sinun kannattaisi kokeilla muutaman minuutin meditaatiota tänään. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme oppia katsomalla sisäänpäin. Se on ehdottomasti itsensä löytämisen ja rauhan matka. Vaatiiko eron näkeminen paljon aikaa? Voit aloittaa vaikka 5 minuutilla joka aamu. Minun on vaikea istua paikallani ja olla hiljaa. Keskity vain hengitykseesi rauhoittaaksesi mielesi. Ajatukseni liikkuvat aina asiasta toiseen. Se on normaalia ja sinun täytyy olla kärsivällinen itseäsi kohtaan. Haluan vähentää stressiä ja parantaa keskittymiskykyäni. Monet kuuluisat johtajat käyttävät tätä tekniikkaa pysyäkseen tuottavina.
Lataan yksinkertaisen sovelluksen oppimisen tueksi. Se on erittäin suosittu tapa aloittaa harjoittelu. Toivon, että minustakin pian tulee rauhallisempi ihminen. Huomaat hyödyt, jos olet johdonmukainen. Kokeilen ensimmäistä harjoituskertaani kotona tänä iltana. Kerro miltä sinusta tuntuu, kun tapaamme huomenna. Kerron teille täydellisen raportin kokemuksistani. Oppitunti 4. Ihana oleskelu. Hyvää huomenta, toivottavasti sinulla oli oikein levollinen yö. Vierailuni tässä hotellissa on ollut aivan täydellinen. Olemme iloisia kuullessamme, että kaikki oli tyydyttävää. Näkymä parvekkeeltani oli todella henkeä salpaava. Tarvitsetko vielä jotain ennen lähtöäsi tänään? Ei, kaikki on ollut ihanaa ja olen todella onnellinen. Kokkimme ilahtuu kuullessaan, että pidit aamiaisesta. Palvelu oli erittäin ammattitaitoista ja erittäin nopeaa. Pyrimme tarjoamaan parhaan mahdollisen kokemuksen jokaiselle vieraalle. Suosittelen tätä sijaintia kaikille ystävilleni. Olisimme ylpeitä voidessamme toivottaa heidät tervetulleiksi tänne tulevaisuudessa. Onko teillä hotelleja myös muissa suurissa kaupungeissa? Meillä on tällä hetkellä 10 toimipistettä eri puolilla maata. Aion etsiä merkkiänne seuraavalla matkallani. Uskollisuutesi on erittäin tärkeää pienyrityksellemme. Olen jättänyt positiivisen arvostelun verkkosivustollesi. Kiitos paljon ystävällisistä ja anteliaista sanoistasi. Toivotan sinulle erittäin kiireistä ja menestyksekästä kautta. Toivottavasti näemme sinut pian uudelleen, Anna. Oppitunti 5. Odottamaton apu. Näin tänään internetissä todella liikuttavan videon. Oliko kyse ihmisten auttamisesta toisia yhteisössään? Kyllä, se sai minut miettimään omia aiempia tekojani. Milloin olet autoinut jotakuta odottamatta, John? Kerran autoin erästä iäkästä miestä korjaamaan renkaan puhkeamisen. Se oli todella ystävällistä, koska hän oli luultavasti hyvin huolissaan. Satoi rankasti, eikä hänellä ollut puhelinta mukana. Sanoiko hän sinulle mitään töiden jälkeen? Hän kiitti minua ja tarjosi minulle pienen ruokalahjan. Tuntemattoman auttaminen voi tehdä todella suuren eron. Se saa minut tuntemaan oloni onnelliseksi siitä, että olen hyödyllinen ihminen. Kerran löysin kadonneen lompakon ja palautin sen omistajalle. Omistajan on täytynyt olla hyvin helpottunut löydettyään sen. Hän itki, koska hänen vuokrarahansa olivat siellä. Pienet ystävällisyyden teot ovat ne, jotka yhdistävät meitä kaikkia. Meidän pitäisi yrittää auttaa yhtä ihmistä joka päivä. Olen samaa mieltä, että maailma tarvitsee nyt enemmän myötätuntoa. Etsin tänään tilaisuutta auttaa jotakuta. Aion myös olla tietoisempi ympärilläni olevista ihmisistä. Oppitunti 6. Ostoslista. Ensin meidän on esilämmitettävä uuni oikeaan lämpötilaan. Mikä on tämän tyyppisen piirakan erityinen asetus? Aseta uunin lämpötilaksi 400 celsiusastetta. Kuinka kauan kanan kypsyminen kokonaan kestää? Sen täytyy paistua noin 45 minuuttia. Kuulostaa aika helpolta kaltaiselleni aloittelijalle. Teen ostoslistan muista aineksista. Pitääkö meidän ostaa tuoreita vihanneksia torilta?
Tarvitsemme porkkanoita, herneitä ja ison valkosipulin. Ostan myös laadukasta voita pohjaa varten. Pohjan täytyy olla hyvin löysä ja kevyt ollakseen hyvää. Olen ihan nälkäinen jo pelkästään ajatellessani tätä ateriaa. Voimme tarjoilla piirakan tuoreen vihersalaatin kanssa. Siitä tulee erittäin terveellinen ja herkullinen illallinen. Tarkistadan, onko kaapissa tarpeeksi jauhoja. Meillä on täysi pussi jauhoja valmiina käytettäväksi. Sitten meillä on kaikki tarvittava leipomisen aloittamiseen. Menen kauppaan hakemaan vihanneksia. Minä valmistan kanan sillä aikaa, kun olet poissa. Oppitunti 7, uusi myymälä. Tämä uusi ostoskeskus on paljon suurempi kuin odotin. Arkkitehtuuri on erittäin modernia ja valoisaa. Kuulin, että eräs tunnettu tuotemerkki avaa liikkeen tänne. Kuulostaa hyvältä, odotan innolla, mitä kaikkea se tarjoaa. He myyvät erittäin ainutlaatuisia vaatteita ja asusteita miehille. Haluan tänään katsoa uutta kenkämallistoa. Sinne sisäänkäynnille muodostuu todella pitkä jono. Ihmiset ovat erittäin innoissaan avajaismyynnistä. Meidän pitäisi odottaa muutama minuutti, että väkijoukko liikkuu. Toivottavasti heillä on minun kokoani nuo punaiset saappaat. Sinulla on erittäin hyvä silmä muodille ja tyylille. Kiitos, tykkään pukea päälle erilaisia vaatteita. Tämä kauppa tulee olemaan erittäin suosittu paikallisten nuorten keskuudessa. Hinnat tuntuvat olevan erittäin kohtuullisia laatuun nähden. Ostan uuden nahkavyön, jos se on alennuksessa. Mennään nyt sisään, kun jono on lyhyempi. Seuraan sinua kaupan takaosaan. Luulen näkeväni punaiset saappaat ikkunan lähellä. Odotan tässä, kun sovitat niitä. Oppitunti 8, nauhoitettu viesti. On tärkeää kuulostaa ammattimaiselta, kun vastaat puheluihin. Haluan tehdä hyvän vaikutuksen asiakkaisiimme. Tervehdyksesi tulisi olla yksinkertainen ja erittäin kohtelias. Mitä minun pitäisi tehdä, jos olen poissa työpöytäni ääreltä? Jos et pysty vastaamaan puheluihin, selitä se selkeästi. Pitäisikö minun sisällyttää se äänitettyyn viestiini? Kyllä, voisit haluta selittää sen äänitteessäsi. Kerron heille, milloin palaan toimistolle. Pyydä heitä myös jättämään nimensä ja puhelinnumeronsa. Tarkistan viestini tunnin välein päivän aikana. Se on erittäin tehokas tapa hallita aikaasi. Kiitos, että opetit minulle nämä tärkeät toimistotaidot. Selkeä viestintä on avain tyytyväiseen asiakaskuntaan. Äänitän uuden tervehdykseni heti, John. Ole hyvä ja puhu hitaasti ja käytä erittäin selkeää ääntä. Harjoittelen käsikirjoitustani kerran ennen äänitystä. Olen varma, että teit erittäin hyvää työtä. Tunnen itseni paljon itsevarmemmaksi työni suhteen tänään. Kuuntelen viestisi myöhemmin auttaakseni sinua. Oppitunti 9, Musta kirkko. Stephen Foster kirjoitti monia lauluja, jotka tunnemme edelleen. Hänen musiikkiinsa vaikuttivat hänen lapsuutensa äänet. Pienenä poikana hänet oli viety mustien kirkkoon. Siellä oleva musiikki oli hyvin tunteellista ja voimakasta. Hän kuuli tuolloin usein soitettavan monia hengellisiä lauluja.
Tämä kokemus auttoi häntä luomaan uuden musiikkityylin. On mielenkiintoista, miten eri kulttuurit vaikuttavat taiteeseemme. Hänen lauluistaan tuli erittäin suosittuja kaikkialla maailmassa. Jotkut ihmiset pitävät hänen sanoituksiaan kiistanalaisina nykypäivänä. Meidän on tarkasteltava historiaa erittäin kriittisesti. On tärkeää ymmärtää menneisyyden konteksti. Musiikilla on voima yhdistää erilaisia ihmisiä. Fosteria kutsutaan usein amerikkalaisen musiikin isäksi. Haluan kuunnella joitakin hänen alkuperäisiä melodioitaan. Museossa on kuulokkeiden käyttöpiste. Menen sinne nyt kuuntelemaan vanhoja äänitteitä. Liityn seuraasi oppimaan lisää hänen elämästään. Historia on mielenkiintoisempaa, kun kuuntelee musiikkia. Etsin tietokirjan hänen varhaisvuosistaan. Oppitunti 10. Olympiatavoite. Urheilijat näyttävät erittäin ylpeältä voidessaan edustaa maataan. Olympialaiset ovat hyvin ikivanha ja jalo perinne. Ne tarjoavat mahdollisuuden rauhallisempaan maailmaan. Olen samaa mieltä siitä, että urheilu voi yhdistää monia eri kulttuureja. Tämä täyttää Pierre de Coubertinin alkuperäisen tavoitteen. Hän halusi urheilun tekevän yhteiskunnasta parempaa. Kilpailun tulee olla reilua ja kaikkia kunnioittavaa. On inspiroivaa nähdä ihmisten osaamisen näin korkea taso. Ovatko kisat mielestäsi liian kalliita isäntäkaupungeille? Se on aika kiistanalainen aihe tämän päivän uutisissa. Joillakin kaupungeilla on vaikeuksia maksaa uusista stadioneista. Pelit kuitenkin houkuttelevat paljon turisteja alueelle. Se on erittäin suuri vastuu mille tahansa nykyaikaiselle kaupungille. Toivon, että huomio pysyy urheilijoiden hengessä. Maailma seuraa näitä pelejä suurella innolla. Kannustan juoksijoita finaalissa. Toivottavasti he rikkovat maailmanennätyksen tänä iltana. Se tulee olemaan erittäin historiallinen hetki lajille. Jään tänne katsomaan koko tapahtuman. Oppitunti 11. Naiset kiellettyjä. Kirjoitan parhaillaan tutkielmaa kouluurheilun historiasta. Tiesitkö, että liikuntakasvatus on muuttunut paljon? Kun ohjelmia alettiin järjestää, ne olivat hyvin erilaisia. Pohjois-Amerikassa naisia kiellettiin osallistumasta. Se tuntuu hyvin epäreilulta meidän kaltaisiamme nykyajan opiskelijoita kohtaan. He käyttivät niin kutsuttuja lääketieteellisiä syitä pitääkseen naiset poissa. He uskoivat, että kova liikunta oli heille vaarallista. Nykyään tiedämme, että liikunta on terveellistä kaikille. Näiden vanhojen sääntöjen muuttamiseksi kesti vuosien protestit. Naiset taistelivat oikeuden leikkiä ja kilpailla. Nykyään naisurheilijat ovat maailman parhaimmistoa. Olen iloinen, että noita vanhoja ajatuksia ei enää hyväksytä. Urheilun tasa-arvo on erittäin tärkeä yhteiskunnallinen aihe. Jokaisella opiskelijalla tulisi olla samat mahdollisuudet oppia. Sisällytän nämä faktat historian lopputyöhöni. Sinun tulisi mainita myös liikkeen kuuluisat johtajat. Etsin heidän nimensä koulun kirjastosta. Artikkelisi tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen professorillemme. Luettelen ensimmäisen sivun loppuun ennen seuraavaa tuntia. Oppitunti 12.
Yhteisökerho. Hissin lähellä olevalla taululla on uusi ilmoitus. Onko kyse puistomme paikallisesta puutarhakerhosta? Kyllä, he etsivät uusia jäseniä tässä kuussa. Oletko kiinnostunut liittymään yhteisöklubiin, John? Kyllä, haluan tavata uusia ihmisiä ja auttaa kaupunkia. Tykkään kasvattaa kukkia ja tuoreita yrttejä parvekkeellani. Olisit erittäin arvokas jäsen ryhmässä. Se on loistava tapa parantaa paikallista ympäristöämme. He tapaavat joka lauantai-aamu asukastalolla. Kirjoitan nimeni listaan tänään töiden jälkeen. Voimme kävellä kokouksiin yhdessä joka viikonloppu. Harrastuksen omistaminen tekee elämästä paljon mielenkiintoisempaa. Haluan oppia kasvattamaan omia vihanneksia. Tuoreet puutarhatomaatit maistuvat paljon paremmilta. Se on myös erittäin terveellinen tapa viettää aikaa. Odotan innolla ensimmäistä tapaamistamme naapureiden kanssa. Tuon meille puutarhatyökaluja käytettäväksi. Kiitos, että kerroit minulle tästä upeasta tilaisuudesta. Olen iloinen löytäessäni keinon auttaa yhteisöämme. Oppitunti 13, jaettu lasku. Kävin tänään supermarketissa ostamassa maitoa ja leipää. Unohdin antaa sinulle rahat noista tavaroista eilen. Älä nyt huolehdi siitä ollenkaan, Anna. Haluan varmistaa, että molemmat maksamme oman osuutemme. Lisää se vain yhteiseen kuukauden ruokalaskuumme. Se on hyvin yksinkertainen tapa hallita taloutemme rahaa. Minulla on kuitti lompakossani arkistoasi varten. Meidän pitäisi ostaa lisää hedelmiä seuraavalla käynnillämme. Kirjoitan sen jääkaapin kyljessä olevaan listaan. Tarvitsemmeko keittiöön siivousvälineitä? Meillä on tarpeeksi saippuaa, mutta tarvitsemme lisää sieniä. Haen ne huomenna kotimatkalla. Maksan internetlaskun tänä iltana. Kiitos, että hoidit tuon tehtävän puolestamme, John. Olemme erittäin hyvä tiimi, mitä tulee kotitöihin. Yhdessä eläminen on paljon helpompaa, kun olemme järjestelmällisiä. Olen samaa mieltä, että selkeä kommunikointi on erittäin hyödyllistä. Tarkistan laskumme kokonaissumman tänä iltana. Minä teen illallisen, kun sinä lasket. Oppitunti 14, kitaransoiton harjoittelu. Soitit tuon kappaleen hyvin tunteella, Anna. Kiitos, olin tosi hermostunut ennen kuin aloitin. Harjoittelen kitaransoittoa kotona tunnin joka päivä. Se on melkoinen sitoutuminen musiikkitaiteeseesi. Oletko aiemmin näyttänyt kykyäsi monille ihmisille? Tämä on ensimmäinen kerta, kun olen soittanut yleisölle. Kuulostat jo ammattimuusikolta. Haluan liittyä paikalliseen bändiin ensi vuonna. Sinulla on taito menestyä lavalla. Mitä musiikkityyliä tykkäät soittaa eniten? Tykkään soittaa klassista rockia ja jonkin verran jatsmelodioita. Musiikki on universaali kieli, jota kaikki ymmärtävät. Se on upea tapa ilmaista tunteitaan. Jatkan harjoituksia joka aamu ennen koulua. Johdonmukaisuus on ainoa tie tavoitteidesi saavuttamiseen. Toivon pääseväni pian kirjoittamaan omia alkuperäisiä laulujani.
Kuuntelen heitä, kun he ovat valmiita, Anna. Tukeasi merkitsee minulle ystävänä paljon. Autan sinua löytämään seuraavan esiintymispaikan. Oppitunti 15. Sään vaikutukset. Sadetta on satanut tänä iltapäivänä erittäin rankasti. Sää todella vaikuttaa jokapäiväiseen elämäämme, John. Se pätee erityisesti ulkoiluaktiviteeteissamme. Halusin mennä lenkille puistoon tänään. Nyt meidän on pysyttävä sisällä pysyäksemme kuivina ja lämpiminä. Tekeekö kylmä sää sinut vähän surulliseksi? Pidän enemmän kesäkuukausien kirkkaasta auringonpaisteesta. Monet ihmiset pysyvät kotona, kun näin sataa. Liikenne päätiellä kulkee erittäin hitaasti. Toivottavasti bussi saapuu ajoissa, jotta emme myöhästy. Tarkistan saapumisajan kännykästäni. Tiede sanoo, että auringonvalo on erittäin tärkeää terveydelle. Siksi ihmiset voivat paremmin keväällä. Meidän pitäisi suunnitella sisäaktiviteettia tälle illalle. Voisimme mennä elokuviin katsomaan uuden elokuvan. Siinäpä täydellinen suunnitelma sateiselle perjantai-illalle. Katson elokuvan esitysajat heti. Bussi tulee tuolta kulman takaa. Pidän sateen varjoa kädessäsi, kun astut bussiin. Oppitunti 16. Sisäluonto. Olohuoneessasi on paljon kauniita kasveja. Rakastan sitä, että luonto on täällä sisällä kanssani. Se on todella loistava tapa tuoda ulkoilmaa sisään. Se tekee ilmasta paljon raikkaamman ja puhtaamman tuntuisen. Onko niin monen erityyppisen eläimen hoitaminen vaikeaa? Sinun on tiedettävä, kuinka paljon vettä kukin tarvitsee päivittäin. Tällä vihreällä kasvilla on erittäin suuret ja kiiltävät lehdet. Se on trooppinen kasvi, joka rakastaa kirkasta aurinkoa. Haluan ostaa pienen kasvin omaan toimistopöytääni. Pieni kaktus on aloittelijan erittäin helppo pitää. Aion etsiä sellaisen paikallisilta markkinoilta lauantaina. Kasvit auttavat myös vähentämään stressiä työskennellessä. Tarvitsen enemmän omaa rauhaa kiireisten työtuntien aikana. Voin antaa sinulle pienen pistokkaan tästä kasvista. On todella ystävällistä, että jaoit harrastuksesi. Laitan sen tänään sinulle pieneen ruukkuun. Pidän siitä todella hyvää huolta, lupaan sen. Näet, kuinka paljon iloa pieni luonto tuo tullessaan. Löydän sille hyvän paikan ikkunan läheltä. Oppitunti 17. Pinojen lajittelu. Sinulla on valtavasti vaatteita tässä pienessä vaatekaapissa. En ole järjestellyt tavaroitani pitkään aikaan. Kun olet lajitellut ne, voimme katsoa, mitä tarvitset. Käy jokainen piino läpi ja ole rehellinen itsellesi, Anna. Käytätkö vielä tätä vanhaa keltaista villapaitaa? En ole käyttänyt sitä villapaitaa 3 vuoteen. Sitten sen pitäisi mennä lahjoituskasaan muille. Minusta on vähän surullista luopua vanhoista tavaroistani. Sinulla on paljon enemmän tilaa uusille vaatteillesi. Se on totta, ja puhdas vaatekaappi on erittäin tyydyttävä. Meidän tulisi järjestää kengät värin ja tyylin mukaan. Se auttaa minua valmistautumaan nopeammin aamulla. Laitan talvitakit vaatekaapin perälle.
emme tarvitse niitä ennen marraskuuta. Teit erittäin hyvää työtä tämän vaikean tehtävän kanssa. Arvostan apuasi tässä sotkuisessa projektissa, John. Viimeinen hylly on melkein valmis. Vien lahjoituspussit hyväntekeväisyyskeskukseen. Autan sinua kantamaan ne autollesi heti. Oppitunti 18. Haastavia väitteitä. Todistaja antaa parhaillaan lausuntonsa tuomarille. Oikeudellinen prosessi on erittäin tiukka ja yksityiskohtainen. Syytetyn asianajaja ristikuulustelee todistajaa. Näin varmistetaan, että totuus paljastuu oikeudessa. Tämä tarkoittaa, että todistajan lausuntoja voidaan kyseenalaistaa. Lakimies etsii tarinasta virheitä. Se on oikeus, joka jokaisella syytetyllä on järjestelmässämme. Luuletko, että todistajana oleminen on vaikeaa? Niin moneen kysymykseen vastaaminen voi olla todella stressaavaa. Tuomarin on pysyttävä puolueettomana koko oikeudenkäynnin ajan. Valamiehistä päättää, onko henkilö syyllinen vai syytön. Oikeustapausten käsittely voi joskus kestää hyvin kauan. Meidän on tutkittava todistelusääntöjä erittäin huolellisesti. Haluan tulevaisuudessa puolustusasianajajaksi. Sinulla on erittäin looginen ajattelutapa lakialaa kohtaan. Kiitos, aion jatkaa ahkerasti opinnoissani. Meidän pitäisi osallistua oikeaan oikeudenkäyntiin paikallisessa oikeustalossa. Se olisi meille erittäin arvokas oppimiskokemus. Tarkistan ensi tiistain aamun aikataulun. Oppitunti 19. Kulttuuriavioliitto. Tänään tutkimme erilaisia avioliittotyyppejä. Joissakin kulttuureissa perheillä on erittäin suuri rooli valinnassa. Jotkut uskovat, että nämä liitot ovat vakaampia. Heillä on pienempi todennäköisyys erota noissa yhteiskunnissa. Se on länsimaissa erittäin kiistanalainen aihe. Länsimaissa ihmiset valitsevat mieluummin itse kumppaninsa. He uskovat, että henkilökohtainen rakkaus on tärkein tekijä. Avioerojen määrä on kuitenkin näissä maissa paljon korkeampi. Uskotko, että sukulaiset voivat auttaa avioliiton onnistumisessa? He voivat tarjota emotionaalista tukea ja hyödyllisiä neuvoja. Mutta jokaisella pariskunnalla täytyy olla myös oma yksityiselämänsä. Tasapaino on avain terveeseen ja pitkään parisuhteeseen. Kulttuuri muuttuu hitaasti maailman verkostoitumisen myötä. Näemme nykyään paljon nuoria noudattamassa uusia perinteitä. Olen kiinnostunut siitä, miltä moderni perhe näyttää pian. Sosiologia auttaa meitä ymmärtämään näitä globaaleja muutoksia. Saan tutkimukseni tästä aiheesta valmiiksi viikonloppuna. Voin jakaa joitakin artikkeleita viimeaikaisista tutkimuksistani. Luen ne ennen kuin tapaamme tunnilla maanantaina. Oppitunti 20. Uudet lasit. Näytät aivan erilaiselta tänä iltana, Anna. Pidän tänään ensimmäistä kertaa uusia lasejani päässä. Joo, huomasin, että ne näyttävät upealta päälläsi. Mistä sait ne, Anna? Ostin ne pienestä putiikista kaupungin keskustassa. Ne ovat erittäin muodikkaat ja sopivat täydellisesti kasvoillesi. Tarvitsin uudet, koska vanhat olivat rikki. Näetkö paljon paremmin näillä uusilla linsseillä?
Kaikki on nyt erittäin selkeää ja terävää. On tärkeää suojata silmiä työskennellessä. Vietän joka päivä monta tuntia tietokoneen ääressä. Sinun pitäisi pitää tauko 20 minuutin välein. Yritän muistaa sen oman terveyteni vuoksi. Onko heillä muita värejä tästä tietystä kehyksestä? Niitä on saatavilla mustana, hopeisena ja myös sinisenä. Saattaisinpa itsekin mennä tuohon kauppaan etsimään. Voin antaa sinulle putiikin osoitteen myöhemmin. Kiitos, haluaisin nähdä heidän kokoelmansa. Lähetän sijainnin puhelimeesi heti. Oppitunti 20. Lahjojen antaminen. Kulttuurissamme on monenlaisia juhlia. Ihmiset juhlivat, kun he pääsevät koulusta tai saavat uuden työpaikan. Naapurillani oli juuri syntynyt vauva viime viikolla. Juhlien järjestämiseen on satoja siitä. Joissakin juhlissa on pakko viedä lahja isännälle. Mikä olisi hyvä lahja tupaantuliaisjuhliin? Kasvi tai mukava pullo oliiviöljyä on perinteinen. Pitääkö lahjan aina olla niin kallis? Ei, harkittu lahja on paljon parempi kuin kallis. Tykkään antaa lahjoja, joista on hyötyä kotona. Se osoittaa, että välität ystävistäsi ja perheestäsi. Joskus yksinkertainen kortti riittää osoittamaan rakkautta. Ihmiset järjestävät myös juhlia vain tavatakseen naapureitaan. Sosiaalinen kanssakäyminen on erittäin tärkeä osa jokapäiväistä elämäämme. Suunnittelen pientä illallista syntymäpäiväkseni ensi kuussa. Tuon varmasti sinulle erityisen lahjan. Odotan innolla, että näen kaikki kotonani. Autan sinua juhlien koristeluissa. Alan illalla tekemään vieraslistaa. Oppitunti 22. Korkeat tulivuoret. Haluan jonain päivänä vierailla Havaijin isolla saarella. Siellä sijaitsee useita erittäin kuuluisia tulivuoria. Mauna Loa ja Mauna Kea ovat molemmat tällä hetkellä lepotilassa. Nämä tulivuoret ovat molemmat erittäin korkeita ja ulottuvat korkealle. Ne ulottuvat yli 4000 metrin korkeuteen merenpinnasta. Se on erittäin vaikuttava korkeus mille tahansa vuorelle. Tiedemiehet tutkivat niitä oppiakseen lisää maapallosta. Onko tulivuoren huipun lähellä turvallista kävellä? Kyllä, monet turistit menevät sinne katsomaan tähtiä yöllä. Ilman täytyy olla todella kylmää noin korkealla. Paksu takki on pidettävä päällä kesälläkin. Havaiji on kuuluisa ainutlaatuisesta ja luonnon kauneudestaan. Haluan nähdä mustat hiekkarannat lähellä rannikkoa. Luonto on sekä voimakas että hyvin kaunis, John. Meidän tulisi suojella näitä erityisiä paikkoja tulevaisuutta varten. Aion etsiä lisää kuvia Havaijin saarilta. Etsin meille kartan vaellusreiteistä. Voimme suunnitella pitkän matkan ensi vuodelle. Alan säästää rahaa lentolippujamme varten. Oppitunti 23. Lauantaipuisto. Sääennuste tälle viikonlopulle on erittäin hyvä. Meidän pitäisi viettää aikaa ulkona raikkaassa ilmassa. Täydellinen aika, kokoonnutaan yhdessä pitämään hauskaa tänä lauantaina. Hauska päivä puistossa olisi meille erittäin rentouttava. Voimme tuoda voileipiä ja kylmää mehua.
Tuon frisbeen, niin voimme pelata peliä. Puiston keskellä on kaunis järvi. Voimmeko vuokrata sieltä pienen veneen tunniksi? Kyllä, se on erittäin suosittua toimintaa perheiden keskuudessa. Toivottavasti puistossa ei ole lauantaina liikaa väkeä. Meidän pitäisi saapua ajoissa löytääksemme hyvän paikan. Tapaan sinut pääportilla kello 10. Tuon uuden kirjani luettavaksi puiden alle. Se tulee olemaan meille hyvin rauhallinen ja onnellinen päivä. Odotan innolla pientä piknikkiämme. Teen ruuan valmiiksi perjantai-iltana. Kiitos avustasi valmisteluissa. Vietän mielelläni aikaa hyvän ystävän kanssa. Nähdään lauantai-aamuna, Anna. Oppitunti 24. Mekot-osio. Sinun täytyy löytää erittäin tyylikäs puku seremoniaa varten. Etsin sinistä mekkoa, joka ei ole liian lyhyt. Kannattaa tutustua heidän mekko-osioon netissä. Niillä on laaja valikoima värejä ja erilaisia tyylejä. Tämä pitkä silkkimekko näyttää erittäin ammattimaiselta ja kauniilta. Hinta on vähän korkea nykyiseen budjettiini nähden. Ehkä heillä on alennusmyynti tänä lomaviikonloppuna. Tarkistan nyt heidän verkkosivuiltaan alennussivun. Onko heillä ilmainen toimitus kaupunkiimme? Kyllä, jos tilaus on yli $50, se on ilmainen. Tuo on erittäin hyvä diili nettiostoksesta. Haluan varmistaa, että kangas on korkealaatuista. Voit lukea asiakasarvosteluja alhaalta. Monet sanovat, että mitat ovat erittäin tarkkoja. Autan sinua valitsemaan parhaat hääjuhlat. Mielestäni tummanvihreä mekko on suosikkini. Olen samaa mieltä, että vihreä väri sopii sinulle todella hyvin. Lisään sen ostoskoriin heti. Autan sinua maksamaan luottokortillani. Oppitunti 25. Matkalista. Meidän on varmistettava, että listallamme on kaikki tarvittava. Olen jo pakannut pukun ja juhlakengät. Hienoa, mitä muuta tähän listaan nyt pitäisi lisätä? Älä unohda laturia ja paikallista karttaa. Minun täytyy myös ottaa kannettava tietokone mukaan esitystä varten. Onko tiedostot tallennettu pienelle muistitikulle? Kyllä, minulla on varmuuskopio nahkalaukussani. Meidän kannattaa ottaa mukaan pieni sateenvarjo sateen varalta. Lontoon sää voi olla hyvin arvaamaton. Laitan pienen ensiapulaukun matkalaukkuuni. Tuo on erittäin fiksu ja käytännöllinen ajatus, Anna. Meidän täytyy saapua lentokentälle 2 tuntia etuajassa. Soitan taksin huomenna aamulla kello 6. Olen vähän hermostunut pitkästä lennosta. Voit rentoutua katsomalla elokuvia tai kuuntelemalla musiikkia. Yritän nukkua, jotta olen valmis töihin. Meillä tulee olemaan erittäin onnistunut yhteinen matka. Tarkistan passini vielä kerran. Tarkistan hotellivarauksen heti uudelleen.